very similar at home. And tomorrow, boys laughs. I'm not too sure. Meet that one, there's a boy in there. Pois laitti ja tiedäksä mitä? Nähtiin tytön tapasin. Taino. Sinä kuukautet. Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaako tää mitä tehdä ja mitä tää tulee tän promunsa kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, mehän ei vittu. Vittu. Kaikki nämä ei oo. Älä hakloppi kaivo kuvetta, sinä meinaa maksaa. Saatta! Jumalauta! Lopetit se tehdä vastaan. Et kun on pistetä voi ihminen. Kun elämä on kyllä yks kyrvän syy. Haista paskaa.